Ilves pääsee jälleen keskialalta kääntämään painetta Sport päätyyn ja taklaus loppuu ja se on kova, se on puhdas Generosilta ilmat pihalle. Tyrväinen pistää todella komean taklauksen, nyt sitten kyllä Tyrväistä yritetään kuumentaa Sport-pelaajia, nyt tulee pakko tulla jäähy. Käsittämätön ratkaisu nyt, Generos käy kuumana ja haluaisi tiputtaa hanskat. Generos käy todella tulisena keskialueella ja täytyy kyllä sanoa, että nyt olisi pitänyt rangaistus tulla. Sport tulee kuitenkin, Kangasniemi yrittää syöttää, olisi voinut laukoakin. Tyrväistä lyötiin keskialueella täysin surutta poikittaisella selkään, siitä ei tuomaristo jäähyä antanut ja nyt Sport pistää kiekon pitkänä päätyyn. 3 minuuttia 2 sekuntia toista erää jäljellä. Matt Generos olisi halunnut lähteä tappeluun Antti Tyrväisen kanssa, näin ei kuitenkaan tapahdu. Ensiksi Tyrväiseltä kova taklaus siellä maalin takana, tulee tässä. Toki vähän selkään siinä Generos kääntää kroppansa. Sitten alkoi tapahtumaan. Tyrväinen saa iskuja vähän puolin ja toisin. Ja sitten nähdään tuo isku keskialueella. Tämän jälkeen Generos tuli vielä haastamaan. Tunnetta piisaa, jäähyjä ei kuitenkaan jaeta ja nyt sitten Tyrväisellä ja Sport-pelaajilla nyt alkaa tapahtua siellä vaihtoehtojen edustalla. Oho, mikä mylly! Tuomaristo joutuu menemään sinne väliin. Pentikäinen, ai mitä draamaa. Pentikäinen ja nyt on Generos todella kuumana. Uskalletaanko päästää Generos ja Kaukalo seuraavissa vaihdoissa lähtee ja nyt on Generos kuumana. Katsokaa! Nyt taitaa lähteä Generos sitten suihkuun. Enpä tiedä. Generos tulistuu tästä tilanteesta, siellä provosoidaan edelleen tuuppimista, siellä Pentikäistä tuupitaan ja nyt on kyllä mielenkiintoista nähdä millaisia rangaistuksia tästä kalapaliikista jaetaan. Generosin edelleen jatkuu yhdysvaltalaispuolustaja meininki, hän menee nyt Salmelalle kertomaan oman mielipiteensä asiasta, tuomaristo joutuu nyt sitomaan Generosin täydellisesti, käsiraudathan tässä kohta tarvitaan Generosille, hän lähtee suihkuun ja Korpisalo, ai. Generos on nyt kyllä kuumana kuin hellankoukku. Nyt pitää saada Generos suihkun puolelle. Generosin peli on pelattu, eli Matt Generos ennenaikaiseen suihkuun. Ja mitä muita rangaistuksia edelleen, Pentikäisen suu käy kovaa sinne Sport. Hän käy tällä hetkellä Tomek Valtosen kanssa ajatusten vaihtoa. Valtonen ottaa tilanteen aika tyynesti ja nyt sitten kapteenisto Riska Sandell neuvonpitoon tästä. Tässä tämä tilanne. Tuomaristo on kyllä tänään joutunut pelaajia rauhoittelemaan ja sinne sitten vaihtoaitioiden väliin. Ensimmäinen tällä kaudella ainakin omiin silmiin. Näin kuumana en ole sitten yhtään pelaajaa nähnyt. Konsta Mäkistä tämä tilanne nauratti. Valtonen, hyvä kommentointi ja siellä, tässä näette Generos lähtee metsästämään. Olisi halunnut jostain vain välien selvittelyyn kaverin, mutta sitä ei nyt Ilves pelaajista löytynyt. Molempien joukkueiden jäähuaitioiden ovet ovat auki. Generos on joka tapauksessa suihkussa. Hänen iltapuhteensa päättyy tähän ja Tuokkola käy myös omaa neuvonpitoaan ja nyt sitten kapteenista myös. Siellä Laakso ja Sandell tällä hetkellä Ilvekseltä ja Erik Riska. Matt Generos, joka ei nyt tällä kaudella ole samanlaiseen meininkiin päässyt tässä vielä